hyvää juhannusta kaikille tasapuolisesti tilaajille ja kaikille muillekin katsojille. Joo, hyvät juhannukset tosiaan kaikille ja kiitos paljon tilaajille ja olleen. Nyt on juhannuksen kunniaksi makkaratestiä tähän. Vähän tossa noin, mennään testaamaan. Valkosipuli, sinihome, juusto, Wilhelmi. Nyt vaan melkein kaikki nämä Wilhelmin makkarat käynyt läpi, mutta käydään tää vielä läpi, minkä makunen mahtaa olla. Ja totta kai mun terävä puukko saada paketti hyvin auki tästä. Pistetään tähän nytten nää ja muutama viilto, ettei toi juusto pääse tippumaan tonne pohjalle niin helposti, niin hyvä tuoksune makka. Ei oo mikään kauhean pehmeäkään. Muutama pieni viilto tohon. Tee mulle ja mulle vähän makkaraa. Noin. Siellä. Ollut kyllä hyvä airfryer. Tykännyt paljon. Jopa vähän enemmän kuin niistä korillisista. Paprikaa vähän, suippopaprikaa vähän lisukkeeksi. Täällä ei pahemmin mitä siemeni ole, niin mutta joo, paprikaa vähän lisukkeeksi ja sit vähän rasvaton raejuusto. Vähän persiljaa sitten päälle vielä koristeeksi. Vielä tätä brasilainen valkosipuli hapankaali. Käykää ihmeessä kokeilemassa. Tämä on todella herkullinen. Ei välttämättä kaikkien makuun, mutta itseni mielestä todella herkullinen. 7 minuuttia. Aikaisemmin voidaan ottaa pois. 15 minuuttia oli automaattisesti siinä. 10 minuutissa tulee ihan ok kyönsä. No niin, nyt ne on ollut siellä airfryerissä 10 minuuttia. Niin ui, nuoredi. Sitten ei muuta kuin ääntä kohti. Ui, ui. No niin, siinä lautane, siinä pari kyrsää, valko chipali hapankaali, tommonen pieni nokade tohon noin vähän, kattokaa. Vähän raijuusto. Sit vähän paprikaa. Vähän chuippopaprikaa ja sit pistetään vihreitä vähän pintaa.
jos tuossa tee mullekin vähän vihreätä pintaa. Noin. Aika komea. Kaunis. Kaunis annos. Mun keittiössä harvoin pääsee ilman hyvää kastiketta. Vähän habanero. Salaattiin vähän habanero kastiketta. Annokset. Sitten ei kun bon appetit syömään. Sitten vähän sinappia. Toiseen ei pistetä ollenkaan sinappia. Teemu saa pistää itse, jos haluaa pistää. Haluat toiseen. Teemukaan ei ottanut toiseen sinappia. Joo. Elikkä tässä olisi meidän hyvä salaatti, mutta sitä ei maisteta vielä. Maistetaan ensin päällekkäistää tota meidän lerssiä. Valkosipuli maistuu. Tää on ihan hyvä, hyvä makkara. Meidän toi sinihomejuusto jää vähän peittoon. Mutta joo, kyllä se siellä hiukan tulee. Salaattikin oli. Erinomainen. Eikö se ole? Maistuiko se jo? Annaks se tuon mun laakeri? Hyvää juhannusta kaikille. Mut ei mitään hei. Hyvät Jussit ja Teemu ja mä. Minä, Relaxet JP. Jatketaan syömistä tässä näin. Ja erittäin hyvät päivänjatkot kaikille. Come on.